Eli seuraava sessio on tiedon visualisoinnista ja meitä on kaksi pitäjää tässä, eli ollaan jaettu tämä 50-50. Eli mä pidän tämän ensimmäisen puoliskon tästä sessiosta ja sitten Jukka jatkaa tuon toisen puoliskon. Ja mun nimi on Pekka Korhonen, firma on Sovelto ja SQL Serverin kanssa nyt on jonkun aikaa ollut tekemisissä. Tähän alkuun, niin siinä on mun, nämä kalvothan löytyy sitten netistä, mä näytän ne tuossa vielä sitten, eli lyhyesti mistä puhun. Puhun reporting servicesista, report builderista, performance point servicesista tässä ensi alkuun. Jukka jatkaa sitten tästä eteenpäin. Ja mistä CTP löytyy, niin tuoltahan se löytyy. Eli siinä on sitten osoite, mistä saa tämän hetkisen tilanteen. Sitten kun puhutaan näistä eri kilkkeistä täällä koko ajan. Eli aika paljon puhutaan, että on Power Pivottia ja Master Data Servicea ja Integration Servicea ja Data Quality Servicea ja SQL Azurea ja ties mitä, niin missä ne nyt täällä sitten on? Niin täällä ne nyt köllöttelee näissä eri palikoissa. Eli jos vähän niin koitetaan hahmottaa, että mikä kuuluu minnekin. Mä nyt pistin tuohon vähän punaisella nyt tiettyjä värejä, jotka nyt on ehkä semmoisia niin mielenkiinnon kohteita aika lailla, niin kuin tällä hetkellä puhutaan, että jos ylhäältä katsotaan, niin siellä SQL Azure yhtenä tekijänä, eli se, että tietokanta voidaan ostaa pilvestä palveluna. Siitä puhun nyt sitten seuraavassa sessiossa, että jätetään se tässä sessiossa nyt sitten väliin. Siellä on bisnesdataa vasemmalla. Siellä erilaisia datalähteitä varmaankin, että dataa voi olla tietenkin relaatiotietokannoissa tai jonkun muun näköisissä kannoissa. Ja ehkä tiedostopohja siinä osa datasta. Sitä lähdetään siirtelemään kenties tuonne data warehouse-puolelle. Käytetään siinä integration serviceä. Mahdollisesti hyödynnetään nyt tuota tulevaa data quality serviceä siellä välissä. Siellä on master data services myöskin mukana kuvioissa. Eli joko käytetään ihan siihen bisnesdatan yhteydessä tähän datan oikeen listamiseen sitä muun muassa. Tai sitten raportointia varten tuotetaan master dataa. Siellä on Data Warehouse, varmaankin SQL Server-tietokanta, eli nyt sitten uudemmalla versiolla tulee olemaan sitten versio 2012. Siellä on jo Power Useri tuolla istuskelee jo alhaalla, ja se käyttää siellä Exceliä. Jos ei Excel riitä, se ottaa siellä Power Pivotin käyttöönsä ja rupeaa haiskelemaan suoraa dataa. Ei jaksa odottaa, että sinne joku suunnittelija tekee kuution tai tekee Analysis Services Tabular-kuutiomallin. Vaan hakee sitten suoraan sitä dataa. Siellä on reporting services tuolla alhaalla, eli reporting services voi pyöriä joko natiivimoodissa, niin kuin se nyt täällä näkyy, jos katsotaan sitä tuolta, niin se on siellä natiivimoodissa täällä alhaalla meillä ja tuolla. Ja sitten se voi olla toisaalta siellä SharePointin alla. Toki mä voin raportteja näyttää myöskin tästä niin sanotusta natiivimoodisesta, reporting servicesta SharePointissa, mutta se nyt voi olla SharePointinkin sitten integroitu. Tämä nyt on sellainen osa-alue, joka pikkasen muuttuu tässä 2012, tämä reporting service integrointi. Se menee vähän järkevämmäksi, helpommaksi, eli siitä tulee ihan nyt tämmöinen aito SharePointi shared service. Niin se menee fiksumpaa suuntaa siinä. Mutta siellä on SharePointi vahvassa roolissa täällä sitten oikeassa reunassa. No siellä, kun ajatellaan, niin me voidaan usein sama asia tehdä varmaan ehkä neljällä eri tavalla. Et mä voin tehdä niin kuin Excelillä jonkun raportin ihan puhtaasti, käytän Excel 2010. Sitten mä voin ottaa siihen tuon Excel for Power Pivot for Excelin, tehdä sen saman jutun. Siellähän löytyy tämä pivottitaulukko molemmista, mutta se on pikkasen erilainen. Sitten mä voin tehdä tietysti reporting serviceillä tämän jutun vielä, tai sitten mä voin lähteä tekemään sen performance point serviceillä. No milläs mä teen sen? No tietenkin sillä mikä osaa, niin sillähän mä se tietenkin teen. Mutta että kannattaa ehkä kuitenkin evaluoida näitä kaikkia työkaluja nyt sitten siinä mielessä, että mikä on niin kuin järkevin. Kun saman asian voi tehdä niin kuin hirveän monella eri tavalla, niin kannattaisi ehkä kuitenkin tutustua kaikkiin jossakin määrin ja sitten tutkia, että millä sen sitten oikeasti tekee. Sieltähän joku performance point service tipahtaa pois heti, jos ei käytetä SharePointia. Power View tipahtaa pois, jos ei käytetä SharePointia. Ja tietenkin kaikki nämä SharePointin kilkkeet tipahtaa siinä vaiheessa pois. Sitten tehdään jollain muilla välineillä nämä jutut, mutta sitten voi käyttää niin kuin puhtaasti Exceliä raportointiin, tai tietenkin Power Pivot for Excelia tai reporting serviceä natiiviasennuksena voi käyttää. Mutta että siinä nyt sitten näitä kilkkeitä täällä jonkun verran pyörii, ja siellä on nyt tämä analysis services, joka siis voi olla kahdessa moodissa nyt sitten, eli se voi olla se multidimensional tai tabular
ja molemmista nyt käytetään sitä yhteisnimitystä BISME sitten tässä. Ja dataa voi mennä ristirastiin. Mä voin tehdä vaikka tämmöisen niin kuin perinteisen dataflown tuolta operatiivista tietokannoista tietovaraston kautta kuutioon ja tehdä vaikka siihen sitten päälle Excel for, Power Pivot for Excelillä niin kuin oman ikään kuin uuden muistivaraisen kuutioon, jos mä haluan. Sekin on niin kuin mahdollista. Onko se sitten järkevää, niin se on toinen juttu. Eli useinhan siinä niin kuin peruseksi sitten riittää aivan mainiosti siinä kuution päällä pyörittelemään dataa. Mutta tälle se niin kuin näyttää tämä kokonaiskuvio. Se saattaa joskus vaikuttaa sekavalle, mutta sitähän nyt ei loppujen lopuksi ole, kun niitä rupeaa pistämään näitä palikoita paikoille. Mutta täytyy kuitenkin muistaa se, että siellä monta sataa tyyppiä kehittää yhtä kilkettä täällä. Ei ne välttämättä muista keskustella keskenään siitä aina joka asiasta. Että ne ei ihan aina välttämättä joka asia niin kuin soinu yhteen toisen kanssa. Että ne täytyy niin kuin ne rajoitukset sitten siellä ottaa huomioon. Ylhäällähän tuolla on vielä Stream Insight ihan yhtenä vaan otin sen tuonne mukaan, koska täytyy muistaa, että siellä on tämä Complex Event Processing-malli olemassa myöskin vielä. Eli tämä tämmöinen tilanne, missä dataa tulee niin kuin sitten kenties ehkä niin kuin sekunnissa tuhansia tai kymmeniä tuhansia, jopa satoja tuhansia rivejä, niin miten mä siitä valtavasta datavirrasta poimin esimerkiksi oleellista informaatiota. Sanotaan, että sieltä tulee lämpötilamittauksia, mitä jos lämpötila-anturit antaa sellaisia lukemia, joihin pitäisi reagoida. Sieltä tulee pörssidataa tai jotain muuta, sieltä pitäisi nopeasti reagoida johonkin. Pitäisi tehdä vaikka automatisoitu pörssikauppasovellus, niin kuin niitä varmaan tällä hetkellä on jonkun verran. Niin, pitäisi saada sieltä kiinni nopeasti niin kuin oleellista informaatiota. Niin Stream Insightilla voi taas tehdä sitten tällaista. Otetaan sieltä oleelliset tiedot kiinni, pusketaan vaikka kantaan ne. Mutta tämä on nyt se kokonaisuus. Lähdetään tästä nyt katselemaan sitten muutamaa kohtaa täällä. Eli reporting serviceä ja sitten katsotaan tuolla performance point serviceä. Näitä oikeastaan niin kuin kahta osa-aluetta nyt sitten tästä kokonaisuudesta. Kaikki nehän tämä on aika laaja. No, reporting services on siis raportti- ja suunnitteluhallinta- ja jakeluympäristö. Siis tietenkin tehdään tällä perinteistä plus interaktiivisia raportteja, eli voidaan niitä parametrisoida ja näin päin pois. Tähän vaatii aina SQL-server-asennuksen taustalle, eli pyörii tavallaan sen päällä tässä natiivissa moodissa. Voin käyttää suoraan selaimen kautta, voin integroida SharePointiin. No, jos selaimen kautta katsotaan, niin sehän löytyy sitten tuosta. Eli tässä on nyt se natiivimoodin reporting services home. Eli siellä on mulla nyt vaan sitten kansioita täällä toteutettuna. Ja tämä ei ole nyt integroitu, siis SharePointiin integroitu moodi, vaan tämä on ihan puhtaasti natiivimoodi. Mä pääsen täältä mukavasti käsiksi näihin. Mä voin ottaa sieltä vaikka nyt jotain näitä valmiita samppeliraportteja. Tuolla on nyt joitakin vaikka joku myyntiraportti tuolta ja pyöräytetään se käynti ja se vähän aikaa siinä ruksuttelee ja lähtee hakemaan sieltä sitten dataa jossakin vaiheessa ja tuottaa mulle täältä Sales by Region myyntiraportin, eli karttapohjainen raportti nyt sitten tässä tapauksessa. Eli latailee siellä sitten kartalle dataa ja näyttää sitten mulle lopputuleman. Useammallakin eri tavalla sitten pystyy näyttämään tämän, kunhan se saa sen vaan ladattua sieltä sitten jossakin vaiheessa. Tämä on raporttina kohtuullisen massiivinen, eli tässä on USA-kartasto sitten käytössä ja sieltä tulee tämä lopputulema sitten tämän näköisenä. Eli muutamakin eri taso on tässä kartassa. Eli siellä on tietysti, niin kuin näette, niin jokainen osavaltio tavallaan kuvaa jotain. No, tämä pitää jostain saada tämä map-informaatio. Mukanahan sitten tulee paketissa tasan USA-kartat. Että jos haluat jotain muita karttoja käyttää, niin sitten täytyy katsoa, mitkä muut menettelyt voi olla niiden muiden karttojen käyttöön, mutta mukana siis tulee toi. Räjäytyskuvana myöskin, mutta siis, että siinä on vain pari eri versiota tästä. Voin katsoa jokaisen osavaltion erikseen, jos mä haluan taas ottaa koko kartan. Mutta joka tapauksessa siinä on leijereitä, eli siinä siis osavaltio kuvaa jotain asiaa, osavaltion väritys. Ja sitten nämä tähdet täällä, niin nämähän on spatiaalisia koordinaatteja. Eli ne on siellä ihan oikeasti koordinaatistona tallennettu kantaa, ja sitten siinä tämä tähden väri kuvaa myöskin sitä myyntiä. Nämä on myyntipisteitä käytännössä, ja siellä tulee tuo store sales ton värin mukaan sitten kuvattuna. Se voisi olla tietysti joku muunkinlainen. Se voisi olla vaikka bubble-tyyppinen, jossa tämä kuplan koko määrittelee sen, että paljonko on myyty tuossa myymälässä tavaraa. Mutta se on spatiaalista dataa, ja sinänsä voidaan tuottaa tänne kartalle. Sitten miten tuo pohjakartta tuonne saadaan, niin katsotaan sitä hetkisen kuluttua. Mutta tässä niinku yksi esimerkki näistä. Jos otetaan toinen, ihan tuommoinen perus, ihan työntekijämyynti,
informaatio, employee sales summary, niin siinä nyt sitten ihan vakatellaan näitä perusjuttuja ja näytetään sitä nyt jollain tavalla ehkä miellyttävämmin. Eli parametroitu raporttiin, valitaan siellä kuukautta ja vuotta ja työntekijän nimeä, jos pannaan parametrit piiloon, niin nähdään vähän raporttiakin. Käytetty muutamia kivoja kontrolleja täällä, muun muassa löytyy indikaattorit, eli tuolla on indikaattorit meillä käytössä, sieltä löytyy sparklineit, täältä samat kuin Excelissäkin saadaan mukavasti näkyviin, löytyy databaarit myöskin täällä näin. Tietenkin normaalit grafiikat on sitten tietysti graafikontrollit. Mutta jos ajatellaan vaikka tämmöistä sparklinea tai databaaria, niin sehän on vain minigraafi. Se on niin kuin pieni graafi upotettuna yhteen soluun. Se määritelläänkin samalla tavalla kuin tämmöinen varsinainen graafi, mutta tuossa sparklineissa tai databaarissa ei vaan sitten yleensä ole akseleita sen kummemmin. Siinä on joku tietysti X-akseli siellä kuvattuna, mutta sitten niin kuin muut akselit yleensä tai ainakin niiden nimeöinti puuttuu, mutta ne on minigraafeja käytännössä tässä. No tämä lyhyesti tuosta, eli tämä nyt oli vaan se portaali, mistä me päästiin kiinni raportteihin. No, jos tuosta katsotaan muutama asia eteenpäin, niin tässä on nyt näitä kontrolleja sitten kuvattuna. No sitten jos me lähdetään tekemään raportteja Report Builderillä, niin sehän on sitten oikeastaan niin kuin ajateltu loppukäyttäjälle tämä Report Builder-työkalu. Eli jos suunnittelija tekee raportteja, niin hän käyttää Visual Studioa. Visual Studio 2010 pyöräytellään sitä raporttia ja tehdään sitä projekti. Ihan aito projekti ja hoidetaan se sitten sitä kautta, pidetään kenties versiohallinnassa. Mutta Report Builder on siitä kiva, että voidaan ajatella, että tulee tällaista omaehtoista raportointia enemmän. Ei tarvitse aina miettiä, että kun pitäisi saada tämä raportti vähän eri tavalla näkyviin tänne ja vähän toisella tavalla tuonne ja näin päin pois. Ja tietysti esimerkiksi pitkän ketjun kautta tätä asiaa. Pitäisi aina pyytää se jostakin, että teettekö tämmöisen raportin mulle. Jos tulee tämmöinen pyyntö, että pitäisi saada tämä vähän eri värillä ja tuo vähän eri fontilla ja näin päin pois, niin voi sanoa, että teepä itse. Että otat tuon työkalun ja pyöräytät se itse se raportti, niin sehän hoituu sitä kautta. No se on sitten toinen asia tietysti, että voiko se onnistua aidosti, että voiko tuntea tietokantaa ja näin, mutta tämä on kuitenkin kohtuullisen kevyt työkalu. Voidaan suoraan ladata tuolta saitilta tai käynnistää se ihan täältä niin kuin omana sovelluksena. No siinä kun me käynnistetään, niin meillä on muutama vaihtoehto, eli ajaa muutama visardi tästä läpi ja sitten sillä hoitaa tämä homma kotiin. No jos mä näytän spatiaalisesta datasta ihan pari sanaa, kun se on ehkä tätä niin kuin vähän vähemmän tunnettua puolta. Tuossa nyt esimerkkinä yksi spatiaalinen kysely, jonka lopputulos on tässä. Tämä on ihan tämmöinen netistä haettu tämmöinen World Borders-taulu, jossa on siis joku nähnyt vähän vaivaa ja tehnyt tuonne tuon maailmankartaston kaikkien maiden sitten rajat tänne pyöritellyt. Ja Management Studiohan osaa sen näyttää tämän spatiaalisen resultsin. Mulla on tosin kyllä tässä nyt sitten 2008 R2 Management Studio, koska nyt se Denalin Management Studio tässä kyselyssä kaatuu. Valitettavasti. Mutta täältä tulee ihan siististi meille tulos. Jos mä sieltä haluan nyt hakea sitten vain yhden maan tuosta joukosta, niin kyllähän se nyt sieltä sitten saa senkin haettua. Eli haettiin pelkästään Suomi, ja se Suomihan on sitten tuossa. Eli se on siellä geografisarakkeessa. On se kyllä toisaalta tuossa geometrisarakkeessakin, mutta se on siis multipolygon. Eli tämmöinen useampi monikulmio siis sinne kuvattuna. Sitähän se Suomen raja on. Siinä on vain kulmia aika paljon sitten loppujen. Tosin tässä ei nyt niin kauheasti. Eli kun katsotaan spatial results, niin se näyttää tälle. Eli etääntö on edetty vähän suoralla viivalla tuolta muutamista kohdista. Mutta joka tapauksessa eihän se muuta ole kuin vaan monikulmio, mutta aika tarkalla tasolla sitten yleensä halutaan kuvata tämä. Mutta esimerkiksi jonkin myyntiinformaation kuvaamiseen, niin jopa tällainenkin kysely saattaisi riittää vallan mainiosti. Halutaan sinne vaan pistää kaupungit ja kuplat päälle kellumaan, että miten hyvin siellä nyt sitten myydään. Niin tämmöinenkin käy kyselyksi. Tälläkin voi siis tuottaa sen kartan tässä meidän toiminnassamme. Mutta minkälaista siis on sitten se aito spatiaalisen datan tallentaminen niin kuin tuonne kantaan, niin jos me tästä katsotaan, niin mulla on tuossa kolme rivin taulu. Ei ole tämän kummallisempi, mutta siellä on spatiaalinen data tallennettuna tuolla. No se näkyy nyt tässä binäärisenä meille, tämä store location, mutta jos se nyt siitä halutaan sitten apata niin kuin selväkielisenä, niin otetaan tuohon perään tuo store location tuolta ja pyydetään se siitä sitten
muuttuu stringillä ihan vaan niin kuin merkkitietona meille sitten näkyviin, niin, niin nähdään sitten, että kyllähän se siellä on itse asiassa piste. Eli siellä on, on nyt ne koordinaatit, eli pituus- ja leveyspiirit kuvattuna, ja tätähän se spatiaalisen datan tallentaminen sitten on, ja taas sitten, kun aletaan raporttia päälle tekemään, niin se on niin kuin tästä tietoista, ottaa tästä datasta ollaan sitten tietoisia. Me pyöräytetään siihen se raportti. Eli tuolta otan report-piirin, mutta täytyy ajaa se administraattorina, muuten mulle eritä paukut tässä. Eli tuolta report builder, tämä kytkeytyy saman tien reporting serviceiin kiinni, otetaan map wizard ja todetaan, että no tommoset kartat olisi tyrkyllä, ei käy meille, otetaan spatiaalinen kysely sinne taustalle, lähdetään tällä eteenpäin ja ihan luodaan tuota uusi tämmöinen kysely tänne taustalle, käytetään olemassa olevaa datayhteyttä, eli sitä äskeistä kantaa, missä tuo storage-taulu sitten oli, niin käytetään sitä tässä hyödyksi. Ja sitten mennään mun omilla kredentiaaleilla nyt siis administraattorina kiinni, ja tänne ihan suoraan nyt tekstinä toi kysely tästä. Otetaan se tuota itse asiassa ilman mitään tätä toStringia sitten. Eli tuo tuosta kopioiden. Meillä on siinä se spatiaalinen informaatio, lyödään se tänne. Katsotaan, että se toimii. Kyllä toimii, sieltä tulee pointti. Mennään Nextillä eteenpäin ja sitten ruvetaan miettimään, että no siellä ne on ne pisteet, tuolla näkyy nyt nämä pisteet, ne on pallukat tuolla, mutta eihän tämä vielä näytä kauhean hyvälle tässä, siellä on kolme pallukkaa, että nyt tarvittaisiin se kartta tietysti tähän pohjalle, mutta jos ei ole nyt muuta karttaa, niin otetaan tuota pingi sieltä taustalle ja käytetään tätä. Pingikartta, niin tuolla ne myyntipisteet näkyy nyt tuolla palluroina, ei mitenkään kauhean nyt selvästi, mutta sitä voi sitten viidata sen jälkeen tarkemmin sitten näkyviin, mennään Nextillä. Eteenpäin otetaan vaikka bubble-tyyppinen kartta siitä tuolta, mitäs mä nyt siellä olin hakemassa. Hupsista keikkaa tosta noin. Samalla kyselyllä toi data siihen, ja me yhdistetään sieltä toi on se meidän datamme myyntitieto siellä, ja katsotaan mitä tämä nyt sanoo. Tuliko tämä nyt oikein vai menikö tämä pieleen? Siellä näyttäisi olevan, jos me vähän suurennellaan sitä tuosta, niin nähdään ehkä pikkasen mukavammin. Tässä, eli myyntipisteet näkyisi nyt tuolla eri väreillä koodattuna sitten tässä. Voidaan kokeilla nopeasti, että mitä se siinä sanoo, kun ajetaan läpi. No siellä se nyt on. Vielä tietysti ehkä pitäisi pikkasen sitten stilisoida loppuun asti, eli ei näy kauhean vielä selkeästi, mutta se on sitten sitä pilkuviilaamista näiden laittaminen niin kuin kuntoon täällä tarkemmin. Ja mitä halutaan, että siihen tulostuu? Tulostuuko siihen sitten myymälän nimi tai myyntimäärää tai jotain muuta, niin se on sitten stilisointia enää tämän jälkeen. Todetaan, että tämä on nyt hyvä. Päätetään, että tämä meille riittää, tallennetaan tämä suoraan vaikka tuonne ihan juureen tänne, että se näkyy helposti, niin sinne reporting service siteille. Tässä on vaikka kartta-niminen raportti ja todetaan, että siellähän se sitten meillä on, kun mennään täällä homeen, niin se on tossa. Se on suoraan meidän tuotannossa sitten jälkeen. Jos tällä käyttäjällä, joka tämän teki, niin riitti vaan tähän paukut, niin täällä voidaan sitä sitten katsella saman tien. Mutta ei mikään niin kuin ihan mahdoton homma toteuttaa. No joo, se tuosta puolesta lyhykäisesti. Ja sitä on kuvattu näissä kalvoissa sitten sitä samaa asiaa. Mä menen suoraan sitten seuraavaan asiaan tässä. Eli katsotaan täältä seuraavaa PPS, Performance Point Service, eli tämähän on sitten SharePoint-palvelu. Aika vähän tunnettu. Ihan nyt kysymys, kuinka moni on käyttänyt Performance Point Service-raportointia?
No on siellä kuitenkin toista kymmentä, ehkä 20 kaiken kaikkiaan. No ei se enää ole sitten ihan niin tuntematon, että alkaa tunnettuus tästäkin pikkuhiljaa sitten leviämään. Täällähän meillä raportointi, siis tämä on raportointityökalu, jolla me määritellään datalähteitä, määritellään erilaisia raporttityyppejä, määritellään indikaattoreita, suodattimia, KPI-määrityksiä, tehdään scorecardia, tuloskortteja ja näitä dashboardeja, tiivistelmäsivuja. Tämä oikeastaan raporttisivu sitten sanoo suomenkielinen SharePointti tästä. Menee vähän ehkä raportin kanssa sitten päällekkäin. Mutta kun me halutaan tehdä tämmöinen tiivistelmäsivu, niin meidän täytyy tietysti niin kuin kuvata, mitä me halutaan näyttää, mistä data tulee, kenelle me tehdään tämä sivu, miten me se parhaiten visualisoidaan. Ja sitten meidän täytyy tietenkin määritellä datayhteydet tosiaan sitä, että sitä varten, mistä se data sitten oikeasti tulee. Tuleeko se analyysipalvelimen kuutiosta vai mistä se tulee. Ja tämä siis tukee tällaista kuutiomaista dataa erinomaisesti. Eli kaikki data täällä halutaan nähdä dimensioina ja mittareina. Se soveltuu siis siihen vallan mainiosti. Sitten mun täytyy miettiä, että miten mä haluan tämän visualisoida. No, scorecardit, tuloskortithan on se juttu, tai sanotaan yksi juttu tässä. Eli erinomaisen hyvin voidaan tehdä erinäköisiä KPI-määrityksiä, niihin liittyen indikaattoreita, eli siis ekana määrittelen indikaattorin, teen sen avulla KPIin ja KPIin avulla scorecardin, tuloskortin. Tuloskortit voivat olla hierarkkisia. Eli näitä mä en esimerkiksi analyysipalvelimella saa ollenkaan näin hyvin aikaiseksi. Mä saan ne paljon paremmin tehtyä täällä. Sitten mä määrittelen erilaiset raportit ja näistä kasaan sitten sen dashboardin, sen tiivistelmäsivun. Mulla voi tiivistelmäsivulla olla pari raporttia, scorecardi, joita kaikkia mä ohjaan filttereillä. Ja mä saan niin kuin muutaman filtterin siinä aikaiseksi, jotka ohjaa sitten näitä kaikkia toimintoja. Niitä on nyt sitten tässä kuvattuna. Katsotaan, saataisiko se sieltä vielä tuosta näkyviin. Mä heitän tuosta pari palvelua nuriin tuolta. Siellä kun se menee, niin katsotaan tuosta sillä aikaa. Eli tuommoinen perusanalyysiraportti, esimerkiksi tässä näkyy sen tekeminen, mille se näyttää. Ehkä edeltävä sivu vielä, niin nähdään mille dashboardi näyttää. Eli dashboardissa tässä on nyt niin, että siinä on kaksi raporttia ja pari kappaletta löytyy tuolla ne raportit täällä. Siitä löytyy scorecardi ja pari kappaletta sitten on filttereitä. Ja filtterejä muuttamalla siis kaikki nämä kolme reagoi sitten siihen muutokseen. Ja se on toteutettu niin kuin tällä menettelyllä. Käydään tuolla. Tuolla mulla nyt on yksi raportti näkyvissä, valmis raportti, joka on täällä toteutettu. Niin tässä on nyt vaan raportti, joka yksinkertaisesti näyttää täällä myyntejä. Siis vähän ehkä tylsähkön näköinen tällä hetkellä, mutta siellä tosiaan nähdään, että siellä on siis sales amountteja. Tämä sama tietokanta, mitä näissä aikaisemmissa esityksissä on käytetty, tämä AdvanceWorks-kanta. Siellä näkyy myyntejä ja veroja. Sitten näkyy ne myynnit tuolla miljoonina. Ja täällä sitten tarkemmin katsotaan tätä, niin me nähdään, että mitä siellä on myynty. Siellä on tuotealiryhmiä, mountain bikes, road bikes, touring bikes tuolla. No mä voin tässä lähteä eteenpäin. Mä voin todeta, että mä haluan täällä niin kun lähteä esimerkiksi porautumaan. Esimerkiksi otetaan sieltä vaikka drill down, niin tämähän tulee kaikki out of the box, tämä drill down-ominaisuus. Mun ei tarvitse tätä niin kuin lähteä itse koodaamaan millään tavalla, se on täällä mukana. No aika tarkalla tasolla tuli nyt siellä sitten niin kuin ihan tuotemyyntitaso, koska niitä on nyt paljon niitä tuotteita. Jos mä haluan tästä eroon, niin mä voin tuolta sitten valita täältä piilosta vähän, että otetaan sille resetointi. Mutta ehkä mikä se toinen tässä kiinnostaa, niin on sitten se, että mä voin lähteä vaikka tästä liikkeelle ja ottaa täältä tämän koostepuun. Eli otetaan sieltä Decomposition Tree, joka sekin tulee out of the box. Tämähän on aikoinaan nostettua tekniikkaa tämä. Eli tässä lähdetään navigoimaan nyt sitten sitä taustalla olevaa dimensiomallia pitkin. Kun sieltä nähdään, että tämä on nyt se tuotemyynti, ja tämä tuotemyynti jakautuu tällaisiin produkteihin sitten loppujen lopuksi täällä, niin mä voin ottaa sieltä vaikka tuon eniten myyvän produktin, ja klikkaan sitä ja toteen, että mä lähden katteleenkin customer-dimensiota pitkin, että ketkäs nyt ovat sitten ostelleet tätä kyseistä tuotetta. Sitä on näköjään mennyt USAssa eniten kaupaksi, mutta katsotaan tuo Australian myynti sieltä. No milloin sitä on ostettu? Otetaan vaikka order dateista sitten vuodet.
ja lähdetään niin kuin menee sitten, että no miten tämä jakautuu eri vuosille nämä ostokset. Näin me voidaan mennä ikuisesti tätä dimensiomallia pitkin. Ja mennään niin kuin sinne päin, mikä itseä kiinnostaa. Eli se koko dimensiomalli, mikä taustalla on, niin voidaan tästä aina purkaa auki ja lähteä niin kuin täältä sitten valumaan eteenpäin sinne, minne halutaan. Niin tämä on niin kuin tässä mielessä varsin kätevä työkalu. Mutta mä olen käyttänyt oman aikani, että mä päästän nyt sitten tähän Juka jatkamaan. Mä näytän vaan tuolta lopussa, että nämä kaikki on täällä kuvattuna, että mille tämä näyttää, niin näitä voi täältä sitten tutkailla näistä kalvoista. Siinä vielä mainos loppuun. Kaikki voidaan kurssittaa. Jep. Okei, vaihdetaan lennossa pitäjä. Joo, eli Pekka tuossa aloitti jo. Noniin. Hyvin esittelemään sen kokonaiskuvaa ja mä tässä sitten esittelen enemmän Excel-puolta, Power Pivot for Exceliä ja sitten uutta teknologiaa, Power View, mikä tunnettiin aikaisemmin sitten Crescenttinä, että katsotaan hiukan nihkeästi aikaa, mutta eiköhän tässä saada yleiskuvassa aikaa. Joo, eli aloitetaan ihan kolmesta perus Excelin visualisointitavasta. Eli mä teen tähän pohjalle yhden tyhjän Power Pivotti Excelin ja sitten ihan Office 2010 Excelin perustoiminnalla tehdään siihen muutama visualisointi. Eli mä avaan tämän vakiodemo-tietokannan AdventureWorks täältä. Käyn hakeen sitten myyntitietoa, otan sitten siihen suoraan vaan pelkästään siihen liittyvät dimensiot ja sitten generoin tämän Power Pivotti-tietomallin sieltä. Nyt meillä on sitten Power Pivotti-tietomalli, niin yksi tärkeä huomio tässä vaiheessa sitten, kun se on ekan kerran latautunut, jos sitä ei erikseen määritelty sieltä, niin meillä on tämä Time Dimension. Niin täällä on tärkeä muistaa sitten merkitä tämä time dimension myös tähän Power Pivottiin, että tämä on niin kuin aikaulottuvuus. Muuten aikaälykkyysfunktio ei toimi, vaan sieltä tulee nullia sun muuta sekavaa. Eli täällä on suora valinta siihen sitten. Ja sitten se ehdottaa tuosta kenttää, mikä sitä vaan valitsee. Eli jos joskus tekee sitten DAX-kyselyitä sun muita ja miettii, kun tulokset ihan mitä sattuu, niin tää on sitten suurella todennäköisyydellä unohtunut tehdä. Mut joo, tästä päästään sitten visualisoimaan. Tehdään tästä yksi graafi ja sitten siihen Power Pivotti-dataa. Eli tää on varmaan kaikille, vai kuinka moni on käyttänyt Power Pivottia? Joo, tämähän on tuttua kaikille. Eli lisätään tähän eka vähän dataa, eli meillä on myyntiä, valitaan graafi, voidaan lisätä sinne sitten sales amount, ja sitten paljon se on maksanut, ja sitten voidaan ottaa vaikka x-akselille aikaulottuvuudesta vaikka kuukaudet. Näin me saadaan läppärästi tehtyä perusgraafi. Excelissähän on sitten suoraan monipuoliset työkalut siihen, että me voidaan formatoida dataa suoraan lennossa ja valita sinne vaikka graafiin suoraan erityyppisiä. Ja tämä on varmaan sitten enemmän sen analyytikan hommaa ja värkkäystä sitten tämä pikselin nysväys. Mutta jos me tähän pivottitauluun lisätään sitten pikkusen dataa, sitten grupataan sitä taas vaikka aikaulottuvuuden kautta, niin meille tulee summia tänne. Niin yksi uusi tässä Office 2010 löytyy tätä Home Conditional Formatting, millä on tosi helppo värjätä tiettyjä alueita. Eli ei tarvitse koodata mitään makroja, mikä negatiiviset muuttaa punaiseksi, vaan täältä voi tehdä sellaisia geneerisiä sääntöjä tai sitten yleisiä sääntöjä. Ja tämä toimii ihan ilman Power Pivottia, että tämä on suoraan Excelissä. Eli jos me otetaan täältä vaikka
tällainen värjäys, niin se heittää vain tämän yhden solun, mutta tästä sitä voi sitten laajentaa tähän taulukkoon. Eli nyt meillä on huonoin arvo ja sitten isoin arvo. Pikkusen nyt nurin kurisesti tuossa, mutta mistä suunnasta sitä katsoo sitten. Me lisätään tänne sitten fiskaalit. Tätä pitää joskus käydä sitten säätämässä vähän uusiksi, että se saatetaan formatoida sen fiksusti. Mulla taitaa olla tässä vain tietty alue, mihin tämä menee. Okei. Mulla on kriini peitti värjääksi. Tämä näyttää paljon paremmalta ruudulla. Okei. Sitten toinen tapa, en tiedä kuinka yleinen on se, mutta jos tänne lisää sitten enemmän sarakkeita, että miten niistä numeroarvoista saa heti ja nopeasti sitten sellaisen yleiskuvauksen kehityksestä, on se sparkline. Jos me siirretään sarakkeelle kuukaudet, niin me voidaan maalata täältä alue insertistä, sitten lisätä sinne sparkline, valitaan vaikka tuohon kohtaan. Nyt me tulee yksi viiva, mitä voidaan sitten laajentaa, niin me nähdään suoraan sitten yksittäisten rivien kehityssuuntaan. Jos on isoja taulukoita sun muita, niin tällaisella yhdellä pienellä kentällä saa paljon nopeammin hahmotettua sen kokonaisuuden, kuin lukemalla niitä yksittäisiä lukuja sitten. Tämä ei mitenkään rajaa sitä, että nämä sparklainit pitää olla täällä poissa, vaan niillä voi esimerkiksi tämän taulukonkin täyttää sitten ja piilottaa luvut, tehdä niin päin esimerkiksi. Sitten kolmas asia on oikeastaan sitten filtteröintiin liittyvä. Eli jos me otetaan täältä mikä tahansa vertikaali tai horisontaali slicers-alue, niin me voidaan tiputtaa sinne missäs tämä on model name. Niin nyt me voidaan sitten filtteroida tätä kaikkea dataa suoraan näiden mallin mukaan sitten ja saada kokonaisuuksia siitä. Control-pohjas voi valita useamman sun muuta. Eli tässä oli oikeastaan näitä Excelin perusjuttuja, mitkä toimii ihan normaalissa Excel-työkirjassa tai sitten voi käyttää ihan hyvin Power Pivotin kanssa. Mitä uutta sitten tulee siinä Power Pivot V2:ssa? Niin voidaan siirtyä tuonne data-osioon, luoda uusi, esimerkiksi pivot-teipeli. Ja aikaisemminhan on ongelma sitten, että KPIt, esimerkiksi ne oikeastaan IT ei voinut vaan niitä tehdä ohjelmallisesti, niin nyt ne on tässä Power Pivot V2:ssa, käyttäjä voi tehdä itse KPItä. Eli katsotaan sitä seuraavaksi. Eli jos haluaa tehdä KPI, niin niitä ei voi tehdä suoraan näistä kentistä, vaan me tarvitaan mittareita siihen. Eli jos me lisätään tänne sitten uusi mittari. Jos nyt löytyisi se. Tämä on ikävä puoli tässä Excelin lisäosassa tämä piilottana sitä mukaan, kun ruutu käy normaalia pienemmäksi. Niin yes. Okei. Kiitos. Joo, eli valitaan ylhäältä Power Pivot -välilehti, sitten siellä on uusi mittari. Voidaan valita sitten, minkä dimensionaalle se tulee. Sitten me voidaan tehdä vaikka tänne profitti. Profit-kenttä, mikä on sitten summa, kaikki myynti kyseltä väliltä, miinus sitten aiheutuneet kustannukset. Tämän jälkeen meillä on käytettävissä tällainen mittari, mikä kertoo sitten
tuoton. Tässä me nyt nähdään sitten kuukausittain kyseisen kuukauden tuotto. Sitten me voidaan tähän lisätä vielä toinen mittari, joka on sitten profit last year. Eli tämä on niitä aika-älykkyysfunktioita, mikä tehostaa tuottavuutta aika paljon, että aika paljon vähemmällä kirjoittamisella pääsee. Eli mulla pitäisi olla valmiina yksi versio. Eli meillä on niin kuin äsken luotu uusi mittari, ja sitten me haetaan siitä samanlainen pätkä viime vuodelta. Eli tämä on sitä DAX-kyselykieltä sitten. Näin me saadaan tänne alas sitten, missä nyt on enemmän dataa sitten vertailtua näitä paremmin. Jos me vielä muutetaan sitten tämän mittarin tyyppi kanssa valuutaksi, niin näyttää vähän samanmoisemmalta. Tästä on nyt aika hidas katsoa sitten, että milloin menee hyvin ja milloin huonosti. Niin nyt kun me ollaan valittu täältä sitten mittari, niin me voidaan täältä suoraan luoda sitten KPI siihen. Eli täällä on se, mitä niin kuin mitataan, ja sitten me voidaan antaa joko vakioarvo, tai sitten me voidaan antaa toinen mittari, mihin sitä verrataan. Ja jos nyt verrataan tähän viime vuoden mittariin, niin lopputuloksena se osaa automaattisesti lisätä sarakkeen tänne, jos me heitetään se vielä loppuun. Niin näin me nähdään sitten, että milloin on mennyt hyvin ja milloin paremmin tai huonommin kuin viime vuonna. Mitäs onko KPI:stä? Tämä on aika mielenkiintoinen uusi ominaisuus. En tiedä, miten IT sitten haluaa, että käyttäjät näitä laajentelee vai tekeekö ne sitten keskitetysti näitä. Sitten eräs uusi asia kanssa, mikä tulee tässä Denali 2. on, että näitä dataa voi formatoida suoraan täällä taustajärjestelmässä. Sillä tavalla, että ei sitten tarvitse aina niin kuin siinä Excelin puolella käydä jokaista solua sun muuta formatoimassa, vaan se osaa sitten käyttää niitä hyödyksi. Eli jos me otetaan tätä internet salesista vaikka, meillä on esimerkiksi tässä niin kuin prosenttiluku, niin tätä voi sitten säätää ja formatoida. Ja täällä ylhäällä on sitten numeromuoto, niin se voi vaihtaa desimaaliksi tai sitten kokonaan tyypin voi vaihtaa prosentiksi esimerkiksi. Sitten lisätä nollia tai vähentää sen mukaan, että mitä se haluaa, että se on siellä raportissa, niin sen jälkeen, kun sitä data lähteestä generoi rappari, niin se on aina sitten siellä oikealla tavalla. Joo, katsotaan vielä toi yksi asia, eli järjestäminen, eli aikaisemmin, jos on tehnyt, Power Pivot-raportteja, niin siellä on joutunut tekemään niitä kikkakolmosia, että numero on ensimmäinen sarake, ja sitten se osaa esimerkiksi kuukauden pistää oikeaan järjestykseen. Tässähän on nyt on niin kuin aakkosjärjestyksessä. Niin tämän saa tässä uudessa sitten ratkaistua suoraan. Eli me voidaan hakea team date. Sitten me voidaan valita täältä kuukaus. Eli meillä on ja sitten me voidaan ottaa täältä sort by, niin me voidaan sitten valita, että minkä muun kentän mukaan sitten tämä arvo tulee ulos. Eli jos me täältä valitaan sitten month number of year, panetaan OK, päivitetään raportti, niin sen jälkeen meillä toimii nämä kaikki järjestämiset oikein sitten. Toi on todella hyvä parannus tässä uudessa versiossa. No joo, sitten kun me ollaan tarpeeksi pitkään säädetty Exceliä sun muuta, niin sehän voidaan sitten julkaista tänne Power Pivot for SharePointiin. Tätä varmaan käytetään tänään jo lävitte. Eli
miten tätä voisi selaimella suoraan käyttää täältä, niin ei mennä siihen syvemmin, mutta se mikä uusi ominaisuus täällä sitten on, sen jälkeen kun on asentanut ne uudet reporting service DNA-kilkkeet, niin tänne tulee toinen nappi kuin Create Crescent Report, eli miten luodaan sellainen Power BI-raportti. Eli jos tätä sitten painaa, niin me nyt voidaan tehdä uusi raportti, mikä pohjautuu tähän Power Pivotin Exceliin. Eli sitten aukeaa sitten tämän näköinen Silverlight-lisäosa, missä me voidaan antaa sitten raportille nimi. Ja sitten alkaa työstää sitä. Tämä on nyt CTP3, niin tämä ei aina vaikuta maailman loogisimmalta, mitä tässä tehdään seuraavaksi, mutta täältä voi joko valita suoraan itemin, ja sitten mitä siitä tapahtuu, riippuu siitä, että vähän mennään taaksepäin tuonne tekniikkaan, mutta ihan lyhyesti vaan. Eli täällä pystyy antaa tosiaan report propertieita, mistä pystyy määrittelemään sitten, että mikä on taulun ID ja sen oletus detail sun muuta, niin tämän pohjalta sitten se työkalu osaa sitten visualisoida ja automatisoida sitä, että, mutta toi on sitten kehittäjän puolta. Jätetään se vähemmälle tässä lopussa. Eli voidaan ottaa vaikka heittämällä tänne kategoria taulusoluksi, minkä jälkeen meillä näkyy kategoria täällä. Itemiin liittyy myös sitten kuva. Voidaan lisätä se myös tänne. Eli tämä tukee sitten suoraa kuvia, minkä pohjalta voi myös visualisoida vielä enemmän. Se, miten nämä kuvat on tänne systeemiin tallennettu, ne on oikeastaan nyt HTTP-urleja niissä tietyissä kentissä. Esimerkiksi tässä Traving-attribuutissa on vaan sitten urli, mikä osoittaa, että mistä se käy lataamassa tänne raporttiin tämän kuvan. Sitten voidaan heittää tyyppi tänne, niin tämä sitten pikkuhiljaa laajenee. Samalla lailla sitten tänne pystyy lisätä taulukoita, matriiseja ja muita asioita. Nyt tähän tehdään sitten uusi. Pitää aina klikata pois, että kohdistin aina valitsee sen, että tähän pitää taas sitten vaan heittää hiirellä kerran, klikata tähän keskelle ja päästään alkaa tekemään jotakin uutta. Jos me halutaan tehdä graafi, niin meidän pitää käyttää silloin numerisia arvoja. Eli me ottaa vaikka paljon niin kuin palveltu, tai siis toimitettu ja kulutettu. Tämän jälkeen me voidaan sitten luoda tästä vaikka scattergraafi sitten. Tämä on oikeastaan niin kuin erikoistapaus sitten näistä graafeista, koska tähän saa sitten sen aikaulottuvuuden. Jos olette nähneet niitä nappeja, missä alkaa nämä numerot juoksee, niin tämä on se graafi sitten. Sen lisäksi tänne voi lisätä sitten filtereitä samalla lailla kuin Power Pivottiin. Eli tuossa tulee taas tällainen tyhjä alue, ja tähän pitää sitten vaan keksiä hakea esimerkiksi vaikka kuukauden nimi. Sen jälkeen tämä sitten lisää tähän filterin, minkä perusteella pystyy sitten kaikkia tuolla graafilla olevia elementtejä filtteröimään niin, että ei tarvitse siinä käyttöliittymässä erikseen valita, vaan se on sitten oletuksena piilotettu kokonaan. Mutta sen saa sitten näkyviin tämän filters-areen jälkeen tai takaa. Jos me mennään yksi steppi taaksepäin, ei tallenna tätä, vaan katsotaan sitten hiukan enemmän aikaa käytettyä raporttia, eli tässä on sitten tämä Microsoftin tekemä piknikki, Crescent-demo. Se kestää hetken aikaa, että se lähtee tuolta latautumaan. Eli tässä on lähinnä vaan tämä piknikki, että mitä ruokatarvikkeita siellä on käytetty. Ja toivon mukaan lähtee, joo. Että miten siellä on käytetty, minkälaisia ruokatarvikkeita minäkin hetkenä. Eli teidässä on yksi Crescent tai Power BI-raportti on tämän näköinen sitten. Ja tässä on esimerkiksi se scatteri, mistä puhuttiin lyhyesti äsken, millä pystyy sitten
ajan mukaan seuraamaan, että miten tilanne on edistynyt. Tuohon vaikka sitten voi olla joku portfolio-salkun tila sun muuta. Se, mikä on tässä aika mielenkiintoista kanssa, niin tässä voi sitten filtteröidä myös muualta. Eli jos jostakin graafista käy painamassa ja valitsemassa jonkun tietyn osan, niin se päivittää kaikkia muita alueita sen mukaan. Sen lisäksi täällä on sitten toinen kulmison nappi, mistä voi laajentaa sitten tiettyä yhtä kohtaa. Joo, tämä on tällainen kohtuu näyttävä raportointityökalu, mikä oikeastaan on sitten vaan niin kuin ihan loppukäyttäjille. Tässä pystyy käyttämään sitten tietolähteenä sitä joko olemassa olevaa Power Pivot Exceliä suoraan, mikä on tallennettu sellaiseen paikkaan, mistä se pystyy hakemaan sen, tai sitten tabular-moodista Analyze Serviceä. Se, mistä sitten, miten määritellään se, että mistä se hakee sen tietonsa, niin se on täällä data sourceina. Eli tähän tiettyyn raportti on määritetty entiteetti data source, missä on sitten määritelty suoraan Power Pivot Exceli täällä samassa SharePoint-ympäristössä. Sitten taas, jos on paljon samaa tietolähdettä käyttäviä raportteja, niin silloin voi tehdä suoraan sellaisen raportointisetti määrityksen, missä sitten on, niin kuin, mitä ne kaikki muut käyttää. Eli täällä on nyt sitten käytetty suoraan SASin tabular-moodista tietolähdettä näihin kolmeen raporttiin. Ja sitten jos näitä kolmea katsoo, näiden tietolähde on sitten jaettu tietolähde, missä sitten on viitattu vaan suoraan SharePointissa olevaan tuohon tiedostoon, että se voisi olla ihan muuallakin tuo kuin tuossa päähakemistossa. Mitäs löytyykö kysymyksiä näin PowerViewstä? Tai joo. Kysymys oli, että mistä väite, että loppukäyttäjien työväline. Sitä voi kyllä käyttää muutenkin, mutta tässä työvälineessä, jos tämän avaa täältä raportin, niin sinne ei voi tuoda mitään uutta, vaan se on tarkkaan määritelty, mitä siellä voi olla. Ja sitten sen mukaan, että minkä osan sieltä on valinnut, niin vaan sen perusteella sitten näytetään siihen liittyviä asioita. Sitten jos tätä halutaan laajentaa, niin silloin se joudutaan tekemään aina oikeastaan sitten täältä Business Development Studion kautta. Eli tuota kautta samalla lailla, kun Power Pivot for Excelissä pystyy tekemään kaikkea KPI:tä ja uusia laskennallisia sääntöjä, niin tuolla ei pysty tekemään mitään sellaista. Mutta se toimii ihan hyvin, että siellä voi tehdä raporttia, se voi tallentaa ja sitten se seuraavalla kerralla avautuu just sen näköisenä ne filterit päällä. Mitäs mobiilikäyttö? Hyvä kysymys. Eli kysymys oli, että mitäs mobiilikäyttö? Joo, tämä huomaa sitä käyttöliittymästä suoraan, että tämähän on vähän tehty tämän näköiseksi, niin tämä on tarkoitettu, että tämä tukee myös muita päätelaitteita. Juuri Seattlessa Microsoft esitteli iPadilla, miten tätä samaa kreskenttiä voi käyttöliittymää käyttää sillä, tai sitten oli ihan Windows Phone 7 puhelimeenkin tehty versio. Eli sellaiseen käyttöön myös sopii. Että ei tarvitse olla lukittuna siihen työpöytäympäristöön. No loppuun varmasti ihan fikaisesti muutama kalvo. Oho. Eli nämä kalvot löytyy sieltä ja nämä nyt koostuu lähinnä, että miten pääsee eteenpäin sitten. Että en kirjoittanut tänne samoja asioita, mutta meillä on tässä muutama käyttäjäryhmä, mitä suosittelen. Meillä on tuollainen kun PAS Helsinki tavataan kerran parissa kuukaudessa, kiinnostaa osallistua. Meillä on sellaisia vapaamuotoisia esityksiä ja keskusteluja eri aiheista. Nyt on kolmas tapaaminen sitten joulukuussa ja aikaisemmin on puhuttu Denali uusista ominaisuuksista ja viimeksi oli sitten SQL Azureen vähän tarkemmin. Kerro vielä, mikä on PAS. Joo, ja
PAS on Professional Association for SQL Serveri. Se on niin kuin Microsoftista riippumaton käyttäjäyhdistys, ihan globaali, maailman suurin oikeastaan, mikä koostuu sitten paikallisista osastoista, ja toi PAS Helsinki on yksi paikallinen virallinen osasto siihen. Toinen hyvä tiedonlähde on sitten tämä SQL Server User Group Finland LinkedIn-ryhmä, missä on sitten paljon tietoja tapahtumista ja uusista tuotepäivityksistä ja sun muista. Jes, kiitos.